mikä meininki? Hyvä meininki. Kalalle pitäisi lähteä, ei paljon harmita. Puhelin pysyy pois päältä tasan viiva. Eli meinaat keskittyä ilmeisesti johonkin muuhun kuin puhelimen Joo, kyllä, välittäjäksi. pilkkimiseen. Tervetuloa perille. Tuleeko kalla? Otetaan kohta. Eli kohilla. Noin. Tästä verrataan kalat. Oi, onpa nättiä. Ihan järjetön tusko olla ehkä tänään oltu noin 2 tuntia koko päiväaikan pilkillä. Joo. Mutta Jaha, sieltäkö tuli joku rautu? No tämmöstä pikkukallaa, paistekallaa. Niin, mutta siinähän on hyvää. Punalihasta kallaa. On. Hyvä tämmönen toiskupäivän, Joo, ei päästy- pari 3 kiloa. kun ei 10 metriä pitemmälle päästy tänään pilkille, niin ihan hyvä saali. Yksinäisten kairujen erämaa. Jaha, onko täälläkin on tullut kallaa? Jonkin verran. Heikki kävi jo tuossa esittelemässä. Onko Seppani, katsotaan. Aanuta sullekin kertynyt. Ihan hyvää läjä. Oh. No, täällä on. Täällä sitä kallaa riittää. Emilialla ei lopu perkuhommat ihan heti. no ei varmasti. No niin, eli siis päivämenynä on paistetut perunat ja paistetut raulut. Se on tästä annosteltu. No sehän vaikuttaa ihan mukava. Tuossa on sitten lisämausteita, perunamaustetta ja sitten on suolaa. On se hyvä. On se. Lähiruokka. No. Jäpäkää äijä kattoon pihalle, että onko siellä minkälainen keli. Näyttäisi, että tuuleskelee aika kovasti. Tuulepa kovasti. Extreme keli.
Tule äijä. Tule tänne, tule. Jo hei. Mene sinne omalle paikalle, mene. Soppa sinne. No hei lumikuono. Mitä äijä? No mitä äijä? Häh? Oliko siellä tuisku? Oliko tuisku? Taisi vähän olla. On siellä kovaa tuisku, eikö? Emme lähde enää tänään pelikille. Eihän äijäkään halua. Pitäisikö meidän äijä käydä huomenna siellä? Jos on tyynempi keli, niin sitten siellä toisella rautapaikalla. Jos otetais nyt päikkärit ja käytäis sitten saunassa. Tehdäänkö niin? Joo. Täällä on pilikkien virittely menossa. Siinä olisi ottipelit. Ottipelit huomiselle. Tule pihalle, katso. Tule tänne pihalle. Käypä katsomassa, onko siellä kettu. Tulepa tänne. Otat. Noniin. Menepä kattoo, onko siellä kettu. Onpa komea aamu. Komea aamu. Niin, ei näy kettua. Ei näy kettua nyt täällä. Käypä äijä herättämässä Emiliakin. Sitten asiakkaat. Käypä herättämässä henkiä varmaan. Se on jotain 6:30 aamulla. Kohta lähdetään Rautupilikille. Sieltä se aurinko alkaa kipuamaan. On kyllä hieno. Näyttäisi, että hieno päivä tulossa. Keskitytään tähän keskikariin tänään. Tai ainakin nyt aluksi. Tää on se hyvä reikä. Tää on niin ottinen. Tiura lätkä kehi ensin.
Siinä on. Siinä on Raumalla. Siinä on Raumalla, ole hyvä. Näitähän siinä. Saatat tulla myös ulkona. Tätä kamaa ei päästä. Otahan tänne ihmisille, että komia kalahan siinä. Tää on vaikea, siitä ei tuu kuin morrilla. Morrilla kovaa. Joo. Onne. Eikä tänään juuri ollut. Tuossa äsken näkin mullakin morrilla, niin 4 komiaa rautua tuli yhtä aikaa katsomaan, kun nostin morri ihan jäälaitaan. Niin ei, niistä yksi tökkäs nenällä sitä morria, mutta ei aukassu suuta. Tuo on jo hyvä. Sieltäkö rautu näppäsi? No rauhoitu ja kyllä on korjaan väri. On kyllä. Joo. Siinä. Puoli kiloa elämän ilo. Kyllä. Nätti rautu. Täällä on perkkausoperaatio. Siinä tuli semmonen pikku rivirautu ja Siinä on perttä ja karvoja. joo. Heikki on puukon päällä. Joku vielä on puukon. Onhan siinä. Onhan siinä perattavaa, vaan onhan siinä syötäväkin. Joo. No, meillä he laittaa saunan lämpenemään. Oi. Aika makea tälleen kylpästä tällä tunturissa, kun oli hyvä päivä tänne.